Morjesta vaan kaikille, mä oon Genevituuri ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään pelataan MM-finaali 2019 ja Suomi ja Kanada on tosiaan vastakkain. Ja nyt tulee MM-kisaiheen viimeinen MM-kisaiheen video, tosiaan ottelusta Suomi vastaan Kanada. Ja käydään samat kolme osa-aluetta läpi, mitkä on käyty näissä kahdessa edellisessäkin otteluennakossa. Elikkä Suomen avauskokoon, Suomen kentälliset. Sitten miten ottelu tulee päättymään ja miten joukkueet pelasivat alkulohkoissa. Joten mennään ensin siihen, miten Kanada pelasi alkulohkossa. Ja tosiaan, Kanadahan pelasi samassa lohkossa kuin Suomi, eli A-lohkossa. Ja 7 pelistä Kanada siis voitti 6 ja hävisi 1. Ja yksi häviö, joka Kanada tuli, niin Suomi aiheutti sen ensimmäisessä ottelussa. Kanada hävisi tosiaan siis Suomelle 3-1. Ja loput pelit Kanada siis voitti, eli siihen lukeutui Britanniasta voitto, Ranskasta, Tanskasta, Saksasta, Yhdysvalloista ja Slovakiasta tosiaan voitot. Ja isoin voitto Kanadalla tässä lohkossa oli siis 8-0 isosta Britanniasta. Ja Suomi sitten oli toinen tässä lohkossa, ja käydään vielä kerran Suomenkin alkulohkotaivan läpi. Eli Suomi pelasi 7 ottelua, voitti niistä 5, häviten 1 varsinaisella ja 1 jatkojen jälkeen. Suurin voitto Suomella oli 5-0 sitten isosta Britanniasta. Ja tosiaan siis sitten voitot tuli Ranskasta, Tanskasta, Slovakiasta, Yhdysvalloista ja Kanadasta. Eli tappio tuli sitten Saksalle ja toinen tappio tuli jatkojalla niin Yhdysvalloille. Elikkä Kanada oli Suomea piirun verran alkulohkossa parempi. Tosiaan tähän samaan syssyy vielä se, että miten Kanada selvitti edes finaaliin. Elikkä Kanada siis kaatoi Sveitsin puoliväli erissä melkoisen dramaattisen ottelun jälkeen. 2 sekuntia ennen varsinaisen pelin loppua Kanada tuli tasoihin ja sitten jatkoajalle ei ottanut nimiinsä. Ja vähän kyllä harmittaa, kun Sveitsi on mun mielestä ainakin ansainnut sen jatkopaikan ja 2 sekuntia loppua Kanada vaan tuli tasoihin, niin jotenkin se ärsyttäisi. Olisi vaan nyt Sveitsi tullut tänne 4 joukkoon, mutta tämmöistä urheilu meillä on. Ja tosiaan sitten välierissä Kanada voitti Tšekin 5-1 ja tuli sitten finaaliin. Ja Suomen taivaalla sitten tänne finaaliin tuli niin, että Suomi voitti tosiaan puolivälissä Ruotsin 5-4 jatkojen jälkeen, joka kaikki tiedetään, se oli aivan huikea peli. Ja välierissä eilen Venäjän lukemin 1-0 ja Mörkö Marko pisti sisään. Ja se oli myös aivan huikea peli. Ja tänään on melkoinen finaali. Suomi vastaan Kanada. Ja nyt haetaan sitä revanssia vuoden 2016 finaalitappion jälkeen, mutta nyt olisi niin mako saa ottaa finaalivoitto 8 vuoden tauon jälkeen. Samassa kaupungissa, saman päävalmentajan alaisuudessa. Ai, tästä tulee hieno kiekkoilta, mutta tässä on tosiaan alkulohko taivaalle ja sitten miten on finaalin joukkueet selvinnyt. Ja sitten mennään Suomen kentällisten pariin. Eli tosiaan Suomi lähtee aivan täsmälleen samoilla kentillä, millä se on pelannut Ruotsi-ottelun ja Venäjä-ottelun. Mutta käydään nyt vielä kertauksen vuoksi läpi. Eli ykköskenttä Toni Rajala, Juhani Tyrväinen, Niko Ojamäki. Ja sitten pakkeena Lehtonen ja Ohtamaa, kakkoskenttä. Harri Pesonen, Sakari Manninen, Kaapo Kakko ja pakeissa sitten Niko Mikkola, Oliver Kaski. Kolmoskenttä sitten Joel Kiviranta, Juha Lammikko ja Marko. Kolmoskenttä Veli-Matti Savinainen, Jere Sallinen, Kristian Kuusala. Ja pakistossa sitten, tässä pakistossa siis Niko Mikkola, Oliver Kaski. Ja neloskenttä sitten Joel Kiviranta, Juha Lammikko ja Börke Marko Anttila, ja pakissa sitten tosiaan Miika Voivisto ja Jani Hakanpää. Ja aivan täsmälleen samoilla kentillä leijonat lähtee tähän otteluun. Mun mielestä on ihan hyvä, koska nämä kentät on toiminut niin hyvin, niin miksei lähetä samoilla. Ja nyt vaan toivotaan, nyt jokainen kenttä, niinku viimeiset mehut nyt pitää antaa itsestään, että nyt olisi aivan huikea, jos se voitolla tulisi. Mutta tässä oli kentät, ja sitten mennään siihen, että miten ottelu tulee mun mielestä päättymään. Nyt sitten tähän parhaimpaan vaiheeseen viimeisen kerran näissä MM-kisavideoissa käydään tää veikkaus läpi. Eli musta tuntuu, että ottelus tulee taas todella tasainen ja ekan erän jälkeen peli on 0-0. Eli eka erä mennään ihan tosi tasaisessa tunnelmissa. Sitten Leijonat tekee kakkoserän alkuun maalin. Ja tässä nyt sanotaan vielä maalin tekijätkin. Eli maalin tekee sitten Harri Pesonen kakkoserän alkuun. Ja kakkoserä mennään sitten vähän eteenpäin, niin Kanada tulee tasoihin. Ja nyt en maalintekijä osaa sanoa tässä kohtaa, mutta Kanada tulee tasoihin. Ja kakkoserän jälkeen peli on 1-1. Ja sitten lähdetään viimeiseen erään. Ja Leijonat voittaa tämän ottelun ihan vaan. Ei tarvita mitään jatkoaikoja eikä mitään muita. Leijonat voittaa ottelun 2-1. Ja ratkaisumaalin tekijänä toimii tänään. Mä sanon, että Kaapo Kakko toimii tänään ratkaisumaalin tekijänä. Ja Suomi voittaa
ihan varsinaisen pelin jälkeen 2-1 ja on maailman mestari. Ei tarvita mitään jatkoaikaa. Ja tähän on tullut se uudistus, että rankkareita ei enää pelata, vaan jatkoaikaa pelataan niin kauan, kunnes se maali tulee. Kakko ratkaisee Suomelle maailman mestaruuden varsinaisen peliajan. Varsinaisella peliajalla. Ja tässä oli mun veikkaus. Ja ei sen enempää, nyt lähdetään vaan jännittämään, miten peli päättyy. Ja nyt tsemppiä, ei ollut isot pelkut täältä. Ja nyt vaan niin kuin pistäkää tälle mahtavalle turnaukselle sinettiä, ottakaa se kulta, ottakaa se poika kotiin, on ihan hullu, että nyt tällä tiimillä saisitte tuotua sen pojan tänne Suomeen. Mutta mä olin Eepi Tuuri, heitä peukku, pistä kanava tilaukseen, tää oli viimeinen MM-kisa-aiheinen video. Kiitos kun olette katsoneet näitä MM-kisa-aiheisia videoita, näitä oli todella kiva kuvailla. Ja ei enempää, tässä on vielä tunti vartti matsiin ja sitten mennään jännittämään. Ja nyt laittakaa tekin teidän veikkauksia, miten illan ottelu tulee päättymään, että niitä on mukava lukea. Mutta nyt pitää lopettaa, että ehtii editoimaankin tänne, että saa tän tupeen ennen pelin alkoa. Mutta vielä kerran, mä olin Eepi Tuuri, nähdään niissä videossa ja siinä sitten vaan heipä hei!